sitten lomapetojen jälkeen, niin voisi pakata sitten seuraavaksi, niin näyttää mun näistä muista treeneistä ne suosikkiliikkeet. Elikkä siinä on ekana ihan tää perinteinen voimapyörä suorin jaloin. Sitten on T-step kierto, elikkä käsipainolla sit lankkuasennosta, niin se kierto, mulla on siinä 5 kilon käsipainot. Ja sitten kolmas liike on tuossa tangossa, niin se front lever raises. Ne on mun ehdottomat suosikit. Ja meinasin nyt tehdä tähän loppuun sitten niitä. Otetaan sekin nyt sitten videoon. Hyvällä mallilla saa pysymään keskivartaloa, että
keskivartalotreeniksi, niin todella hyvät liikkeet. Kannattaa kokeilla.